Moikka! Nyt ollaan taas uuden videon parissa ja tämä video liittyy muhun ja mun kuulolaitteisiin ja minkälaista on elää näiden kuulolaitteiden kanssa ja silleen. Ja te olette saanut laittaa mulle Instagramiin kysymyksiä ja eiköhän vaan mennä näihin kysymyksiin. Eli ensimmäinen kysymys on, häiritseekö ne sua? Ja siis kyllä nämä häiritsee välillä, kun kuulolaitteet voimistaa kaiken äänen. Ne ei voimista vaan sitä puhetta, vaan ne voimistaa kaiken. Ne voimistaa kaikki tapotukset, kaikki paperirapinan, kaikki mahdolliset. Ja tuulikin, jos tuulee, niin välillä tulee niin kovaa, että mua ihan sattuu niin korviin, koska tuulen äänikin kuuluu tosi kovaa, niin silleen se on vähän ärsyttävää välillä. Että kyllä ne häiritsee mua siinä mielessä, että just jos ollaan kavereiden kanssa ulkona ja tuulee, niin sit mä vaan koko ajan vaan kuulen tuulen, enkä voi keskittyä siihen, mitä ne yrittää sanoa mulle. Kyllä joskus on sellaisia tilanteita, että joskus se olisi vaan silleen, miksi mä voi vaan niin kun olla ilman näitä. Minkä ikäisenä sait kuulolaitteet? Ja siis mä sain kuulolaitteet 4-vuotiaana. Mulla on ollut syntymästä asti huono kuulo, mutta se vasta todettiin mulla, kun mä olin 4-vuotias. Onko mua koskaan kiusattu kuulolaitteista? Ja siis on kiusattu päiväkodissa, on kiusattu ala-asteella, niin kuin silloin kun mä olin 1. ja 2. mutta ei enää kiusata silleen, koska kaikki on ruvennut ja tottuu siihen, että mulla on kuulolaitteet ja näin. Joten enkä mä oo siitä välittänyt, jos joku on sanonut, että onko se kuulo? Mikä sulla on korvas? Ja silleen jotain tyhmiä juttuja vaan heittänyt siihen, että ei kannata välittää. Joudutaanko me maksamaan kuulolaitteista? Niin ei jouduta. Paitsi sitten mä joudun itse maksamaan kuulolaitteista, kun mä oon 18-vuotias, eli täysikäinen. Arvioiko ihmiset yleensä sua, kun ne huomaa sen? Ja siis ei arvioi, tai no jotkut arvioi, jotkut ei, se vaihtelee. Että aika monesti kyllä silleen, jos tulee joku uusi ihminen ja tälleen, niin moi, ja sitten jos mulla on hiukset kiinni jotain, niin sit se saattaa huomaa ne, sit se on vähän silleen, mikä sulla on korvassa, ja silleen niinku, että mikä toi on, ja näin, että kyllä jotkut on välillä silleen, okei. Auto. Tai sillä, että kyllä mä uskon, että ne jotain niiden päässä ajattelee, arvioi mua, mutta ei ole ainakaan sanonut vielä mitään niin kuin sillä. Tai sillä, wow, mä haluan olla sun paras kaveri. Okei, ei. No, mut ei ole arvioinut ja jotkut on arvioinut. Kuulenko mä hyvin ilman tätä kuulolaitteita? Niin kuulen. Kyllä mulla tulee varmasti sellaisia tilanteita, että mä olisin vaan silleen, ai mitä? Ai siis anteeksi, mutta mä en nyt saa mitään selvää. Minkä väriset kuulolaitteet sulla nyt on? Ja siis mä voin näyttää. Ne on tällaiset. Siis mun kuulolaitteet on tällaiset. Ne on tällaiset niin kuin ihonväriset. Aika lailla mun ihonväriset. Ja siis monet on kysynyt, onko sun laittaminen korvaan niin kuin vaikeata. Niin just tos näitte tosi helppoa ja se lähtee tosi helposti pois. Tässä oli tää video. Toivottavasti sä tykkäsit tästä videosta. Jos te haluatte lisää jotain kuulolaitevideoita tai jos mä kerron enemmän tästä musta ja mun kuulolaitteista tai näistä kuulolaitteista, niin laittakaa peukkuu ylös ja kommentoikaa alas. Toivottavasti sä pidit tästä videosta. Me nähdään ensi videossa. Moikka!